Et ehkä itse ole luonut Excel-taulukkoja, mutta joskus voit saada niitä liitteinä. Ja jos se näyttää tältä, eli kuvakkeessa on X, kyse on Excel-taulukosta. Ja avataan se. Excel-taulukkoa editoidaan seuraavasti. Voit valita jonkun solun, näin hiirellä. Voit myös käyttää nuolin näppäimiä, siirtyä ylöspäin, alaspäin, kuten myös sivusuunnassa. Täällä alhaalla näkyy eri välilehtiä, eli tästä voimme valita eri vuosiluvut. Ja nämä välilehdet voivat olla ihan minkä nimisiä vaan. Kun täytät näitä soluja, valitse solu ja kirjoita siihen lukema tai teksti. Enterillä pääsee alaspäin, kuten myös nuolinäppäimellä.